Nyt on puhuttu siitä, että pitäisi käydä korkeintaan 5 minuutin suihkuissa. No, mä oon vähän tutkinut juttua, että jos me halutaan pelastaa suihkuttamalla maailma, niin se aika, minkä jokainen maapallon asukas saa käydä suihkussa päivittäin, on 0,00005 minuuttia. Joten siinä ajassa mä yritän nyt käydä suihkussa. Katsotaan, miten käy. Aika alkaa nyt. Enkeren. Nyt. Oli vähän lähempänä. Nyt. No en nyt vielä, mutta ehkä ensi kerralla sitten. Kiitti!